Jari-Japa Levonen, Pekka Sarvon, kun Seppo Mäkelän jälkeen legendaarisin erotuomari, mitä Suomessa on nähty. Peksi, mikä tekee Japasta niin hyvän tuomarin? No paljon varmasti on ihan tietysti peruja sitä omalta pelaajauralta ja kuitenkin sen verran rouhea pelityyli oli jo silloin, että on oppinut myös niitä semmoisia temppuja, mitä tuomarilta vähän salassa siellä tehty ja oppinut niitä sitten käyttää hyväkseen ja nyt sitten tuomarina päinvastoin niin pystyy poimimaan niitä sieltä, mutta sitten kuitenkin kunnioittaa pelaajia, kunnioittaa tota peliä, ei ole mitenkään semmoinen ylimielinen tuo jäällä ja silloin harvoin, jos sattuu joku virhekin tulee, niin ei ole ollut ainakaan meikäläisille mikään yllätys, tai siis niin kuin, että ei pystyisi myöntämään niitä, että kyllä joskus tulee sanoa, että nyt saattoi mennä vähän ohitte, mutta tätä pelaajat arvostaa, koska kaikkihan siellä virheitä tekee välillä. Niin eikö tämä ole, Nikke, juuri iso juttu näissä tuomareissa, että uskaltaa olla ihminen siinä, missä muutkin, ja osoittaa myös omaa haavoittuvuuttaan, ja sillä saa pelaajien kunnioitusta? Joo, se ei ole aina helppo myöntää virheitä, että kyllä itsellekin on vaikea, kun pelasi, että jos oli helppo maali, niin kyllä aika usein mä kattelin pakkeita ja muualla. Kyllä se niin kuin se kunnioituksen saa, kun nostaa käden pystyyn ja ihmisiä me kaikki ollaan ja tuomarille se on tosi hankala paikka ja ne tekee virheitä. Kyllä mä ainakin arvostan sitä, kun Japa oli sellainen, että hän tuli sitten seuraavassa vaiheessa siihen maalin sulle ja pystyi sanoa, että, tai seuraavassa pelissä tuli myöntää ja ikinä syyttänyt muita. Hienoa, että saanut olla pelaajana, pelata häntä vastaan nyt tuomarina ja en mä tiedä, vähän surullinen päivä, että hän ei ole tuossa tuomitsee enää liigassa. Näin se on, ja tässä nähdään kuvaa, kun IFK hyvästelee edellisessä ottelussa Jari Levosta. On kyllä niin arvostettu, niin ihailtu henkilö pelaajien keskuudessa. Mulla tulee vaan mieleen, kuka jatkaa perintöä? Onko samanlaisia tuomarihahmoja tuolla liigassa, Pekka Sarvo, olemassa? Niin, no joku aina perintöä jatkaa, mutta ei tietysti samanlaista ole. Ja tosiaan, niin kuin sanoitte, niin kyllähän toi, jos joku tästä koronasta, ettei pelata yleisölle, niin harmittaa, niin ehdottomasti tämän illan Porissa pelattava ottelu, vähän erikoislupaa haettu, että Japa saa siellä tuomaroida ja olisi varmasti saanut kyllä erittäin niin kuin ikimuistoisen viimeisen ottelunsa sinne, mutta eihän me näillä asioilla mitään voida. Tämä on täysin totta. Seuraavaksi kuunnellaan liigapelaajien lausuntoja Jari-Japa Levosen urasta. Mikä hänestä tekee niin hyvän tuomari ja tulisiko jopa vähän tarinan tynkää? Aivan loistava tuomari. Pelaajan kesken erittäin arvostettu. Syy siihen on, että pystyy myöntämään omat virheensä, mitä tekee, ja myös se, että vähän pilkesilmäkulmassa aina ollut. Harvoja tuomareita tulee sanoa ihan rehellisesti, että nyt meni vihkoa, että mä oon pahallani, että toi meni ohi. Tai, niitä tulee muutamiakin mieleen, että Japa on tullut vaihtoehto, että jo sanoi, että sori, että mun moka. Harmittaa, että yksi hyvä tuomari poistuu tuolta kartalla, mutta jämäkkä porilainen, että aina tiennyt, kun hän on kaukalossa, että minkälainen on linja, että se on ollut jämäkkä ja selkeä, niin arvostaa kyllä kovasti hänen uraa. Japankaan on ollut helppo aina toimia, että aina ei ole oltu samaa mieltä asioista ja voinut ehkä sanoa vähän suoraakin ja välillä vähän kirosanakin heitelleen, mutta Japa on ymmärtänyt se aina, kun tunteet käy tuo jäällä kuumina. Ja Japa niin kuin kuuntelee tarkkaan ja sitten myös sanoo aika napakasti, että nyt riittää, että ei sit enää, että kyllä se on aika selkeä linja ollut aina. Iso kunnioitus täältä on kyllä Japaa kohtaan, että voin henkilökohtaisesti sanoa, että parhaita tuomareita, ketä on ollut mun uralla vielä liikaa. No kyllä, varmaan kyllä se iso aukon jättää. Kyllä se on iso persoona ja niin kuin aina kun on semmoinen kova peli, niin musta tuntuu, että siellä on Boomania ja Japa aina ja silloin tietää, että tänään saa pelaa kovaa ja tänään on niin kuin rehellinen hyvä linja. Japa itse asiassa asuu niin lähellä mua, niin en mä tiedä, onko mä kaipaamaan Japaa, että mä varmaan näen sitä niin paljon sinne. Huipputyyppi ja hieno ura ja hieno, että pääsee päättää uransa Porissa.